Mulla on tällä hetkellä 3 tuotetta kerätty siis ihan hoidon jälkeen laittaa. Eli Urban Decayn Primer Potion, tää on sävy Eden, eli tää on semmonen aika vaalea. Mutta kun käytetään pastellisävyjä, niin halusin, että vielä pikkusen enemmän vaaleammaksi. Eli sit otin tän Ikilaalon Eyeshadow Basin, ja tää on siis tää ihan valkea. Ja aina kun käytetään pastellisävyjä, niin kun laittaa mahdollisimman vaalean pohjan, niin sen kirkkaammin ne sävyt tulee, ja ne ei lähde taittaa sitten. Esim. Tää on vähän semmonen kellertävään taittava, jolloin sitten esimerkiksi sininen voi lähteä vähän taittaa vihreeseen. Tää Ikilaalon pohja on aika tahmea, joten me ihan pikkusen laitan siihen puuteria. Tää on sit se baking powder, en tiedä onko se kauhean hyvä käyttää baking powderia tässä vaiheessa. Mutta siis ihan pikkusen pistän puuteria tuohon luomien päälle, koska kun se on tosi tahmea se pohja, niin sitä on vähän vaikeampi häivyttää sitten. Helpotetaan sitä vielä semmoisella häivytyssävyllä. Ja tänään me veikataan totta kai Katrisen My Little Pony -paletilla, se on niin tykästynyt tähän palettiin. Me käytän tätä ihan älyttömästi. Niin, otetaan ihan ensin taas tätä Parasol-sävyä. Tää on tämmönen vähän niin kuin ihon sävyinen. Ja sen laitan tähän liikkuvan luomen vähän niin kuin yläpuolelle, koska tää sitten auttaa häivyttämään. Ja tää sivellin oli Luxien 250 Large Eye Blending sivellin. Sitten mulla on tässä Ecotoolsin tämmösiä kaksipäisiä siveltimiä. Ja lähdetään sitten rakentamaan sitä luomivärikokonaisuutta sinne, niin aloitetaan tällä Violetilla Blossom-sävyllä. Ja laitetaan sitä tonne ulkonurkkaan. Ja tässä vaiheessa ei vielä hirveän tarkka tarvii olla sit niinku häivytyksestä ja muusta, koska sen kyllä ehtii sitten tekemään myöhemminkin. Seuraavaksi laitetaan pinkkiä, täältä tämä sävy Firefly, ja sen laitan ihan tohon violetin viereen. Ja nää ei haittaa, vaikka ne vähän sekoittuu, koska nämä jotenkin tosi hyvin blendautuu keskenään. Sitten tuohon keskelle otetaan tätä sinistä, vaalean sinistä Bluebell-sävyä. Ja se laitetaan ihan tuohon keskelle tota liikkuvaa luomea. Ja sitten vielä tota pinkkiä tonne sisänurkkaan. Vielä sitä violettia tonne sisänurkkaan. Nyt kun meillä on nämä sävyt täällä, niin sit vaan vähän sen häivytellään niitä keskenään, että niissä ei ole semmoisia tarkkoja rajoja. Sitten minä otan ihan pikkusen tätä violettia ja teen sille ihan sellaisen kevyen varjostuksen tänne ylös. Ja vähän niin kuin sekoitan tota yläreunaan nämä kaikki sävyt keskenään. Sitten otan ihan pikkasen tätä tämmöistä hohtavaa violettia, eli tätä Windiä, ja laitan sen tänne sisänurkkaan tuohon violetin päälle, niin saadaan sillä vielä vähän lisää semmoista niin kuin valoa tonne sisänurkkaan. Alaluomelle teen vähän saman jutun, eli otetaan sitä violettia sieltä, laitetaan se tonne ulkonurkkaan, sitten otetaan pinkkiä siihen viereen, keskelle vaaleansinistä. Ja sitten taas vähän pinkkiä ja violettia. Sitten tehdään tässä kohtaa tightline. Mulla on ollut nyt käytössä Diego Dalla Palman tämmönen musta automaattikajali, mutta siis mikä tahansa samanlainen käy. Ja tää tulee tänne yläripsirajaan, tavallaan siihen ripsien alapuolelle. Sitten mulla on tässä Elfin Glitter Primer, mikä on minun mielestä paras glitter primeri, koska se kestää ihan todella hyvin, niin sitä laitetaan tonne pohjalle ja sen päälle tulee sitten näitä Ikilaalon sparkleja, ja tää on sävyssä Angel, ja niissä on vähän niinku samat sävyt kuin tossa silmässäkin, että siellä on violettia, pinkkiä ja sitten tuommoista turkoosia, niin sitten ne mätsää sinne tosi hyvin. Ja tämän glitter primerin ihan vaan taputtelen siihen päälle, koska en tietenkään halua, että toi alla oleva luomiväri lähtee tuolta kävelemään mihinkään. Ja jos haluu, kun nämä on osa näistä sparkleista aika semmoisia isokokoisia, niin jos haluat niistä semmoisia vähän niin kuin hienojakoisempaa, niin vinkki on se, että nappaa niitä täältä pikkusen täältä purkista, laittaa tuohon kannelle, ja sitten tässä kannella vähän niin kuin murskaa ne tavallaan pienemmäksi. Niin silloin niistä saa semmoista vähän hienojakoisempaa. Ja voidaan siihen päälle
pistää vielä ehkä muutama semmonen vähän isompi hile. Niin jälleen kerran ihan pikkusen glitter primeria. Ja nyt otan suoraan täältä purkista. Eli en niin sanotusti murskaa niitä. Niin sitten tulee tämmösiä isompia palasia. Ja nyt kun siinä on paljon sitä sparklea, niin se väri, luomiväri tahtoo vähän hävitä sinne alle. Niin ihan hyvin voidaan laittaa luomiväriä vähän sen siihen päälle. Eli täältä taas tätä pinkkiä pistän ihan pikkusen siihen pinkkiin kohtaan. Violettia laitetaan violetin kohtaan. Ja sit ihan aavistus turkoosia siihen turkoosin kohtaan. Niin sillä saadaan sitten ne värit paremmin sieltä esille ilman, että se sparkle häviää tai syö sitä koko väriä. Ja sitten toistetaan sama tuohon toiseen silmään. Ja jos nämä sparklet niin jonkun verran näkyy tuossa, että pikkusen on karissu, niin mulla on ihan siis baby vibeseja, millä ne voi pyyhkästä pois. Laittelen vielä lineriksi illamaskuan. Tämä on itse joku jostain tullut tämmönen tussilineri, mikä on siis tullut varmaan jostain testerinä, koska tämä on tämmönen minikokoinen, mutta tämä on aika kiva. Niin teen tällä vähän rajauksia. Sitten päästään ripsiväriin ja se on tällä kertaa Maybelline Sky High Carbon Black, muistaakseni. Cosmic Black, ei ollut Carbon Black, Cosmic Black. Eli joku tämmönen mustempi versio, mutta siis mien huomaa hirveästi mitään eroa tähän tavalliseen. Eli aika niin kuin samanlainen. Nyt meillä on koko luukki valmis. Mitäs tykkäät? Minusta noi on noi sparklet vaan niin kuin ihan, ne jotenkin mätsää niin hyvin tohon tommoseen, ton väriseen luomiväriin. Elikkä toi Ikilaalon nää diiva sparklet, niin ne vaan jotenkin, ne toimii tossa tosi hyvin. Hyvä kun olit mukana meikkihetkessä, mie meen seuraavaksi kuvaamaan YouTubein videota. Mutta nähdään taas. Ihanaa päivää!